Niin, se olisi sitten perjantai. Sehän perjantai oli jo tota, oli tossa ja tota. Mitähän mä nyt valvoin 5:30 aamulla vai 6, kun meni tota, ja mä en muista yhtään mitään. Sitten mä sammahdin tohon kuulokkeen päässä ja tietokoneen tuorilla. Mä nukuin saatana jonkun aikaa. Sitten mä ajattelin, nyt mä otan tietokone kiinni ja lähden nukkumaan ja tällaista. Ja hyvin jatkuu, vaikka itse sanonkin, en mä tiedä jaksaako tänään jatkaa mitään, mutta no. Aloitellaan ainakin tätä aamua tästä, että mä ottanut tähän aamuun tähän jo tähän aamun. Tossa mä näin sellaista ihmeellistä unta, että mä olin jossakin pajalla. Sitten mä olin jossakin huoneistossa, missä oli porukkaa, siellä joku nainen, joku muija tai mikä olikaan, niin istu jalat pöydällä ja sit siellä oli pari, mä menin sitä huoneesta pois ja kävin vessassa juomassa vettä, sit mä menin sieltä pois, mä en päässytkään sinne enää, sitten tota, mä olinkin joku metallipajasysteemi, jossa oli jotain porukkaa ja mä sekasin ihan, meni niin kuin huonoon paikkaan, että mä en päässyt pois sieltä mistään ja etin paikkoja ja kyllä mä siihen säpsähdinkin sitten, mutta oli semmonen omituinen toi tämä uni oli kyllä niin omituinen, mutta millä sitä aloittelis? Ei vittis ihan ottaa mitään tota, otetaan nyt tämmönen, niin päästään ensimmäisenä testaamaan tällaista. Otetaan tällainen sitten. Joo, otetaan se tohon, otetaan se lasi, ei ole. No otetaan tää nyt lasi. Tuli vedettyä sitten illalla eilenkin. Ihan ok makunen tämmönen lontrinkkikin tuli tosta. Yritettyä vetää naamariin ja tollasta niin. Niin sitten. Onks tääkin? Tää on. Kaadetaan sitä lasia, niin mä näytän sitten, mitä tää on. Noin. Eli nyt meillä on testissä tämmönen kuin Kerleesin Lime Long Drink Longero. Long Drink Longeros ois testissä nyt. Se ois ton väristä Longeroa meillä testissä ja lähdetään maistelemaan. Laimi. Lime lonkero. Nautitaan kylmänä, mutta tää on kylmää justiin sopivan kylmää, niin tää on niinku krapulaiselle just semmoista krapulajuomaa. Joo. Mitä mä sanoisin tän? Tästä tulee sellainen pistelemä maku. Ei oikein. Vähän semmonen kuivan olonen, ei oo mun juttu tää. Kyllä tää nyt alas menee, mutta en tuu toista kertaa ottaa. Onneksi ei tarvitse ihan seinää heittää tai vetää vessanpöntöstä alas. Ei oo ihan niin pahaa, vaikka sinne sellainen kitkerä jälkimaku on, mutta otetaan 2/5 tällaiselle, että jos haluatte, niin maistakaa ihmeessä, jos ostatte, niin testakkaa ihmeessä ja todetkaa, että kuinka köyhä tää on, mutta ei se mikään semmonen menee nyt nopeasti kylmänä alas, jos jotain tarvitsee ottaa, niin se on siinä, mutta muuten ei ole mikään hyvä. Jep, sitten vähän mikro kävi tossa kuumanakin ja mikro sylki tällässä safkaa taas meille, että tällä aloitellaan tällaisella. Ai. Näillä aloitellaan ja katsotaan sitten, miten päivä etenee. Miten päivä sitten etenee, niin näillä nyt aloitellaan. Ja ei muuta kuin pizzaa naamariin ja tästä se lähtee näihin kuviin ja tunnelmiin. Herkutte. Okei, päivää vaan, ei kun tää ilta, sillain päivää vaan, että kyllä vielä maistuu pizza oikein tässä. Ja laitetaan tästä ja pistetään
pistetään Terolle ja Petterille terveisiä tosta nyt saman tien. Ja mä jatkan pizzan syönnillä tässä vielä ja ei muuta kuin oikein hyvää juhannusta kaikille 2014 näihin kuvia, näihin tunnelmiin.